vittuu tulee, kun nyt puhutaan totuuksia avioliitosta. Sitten jos puhutaan avioliiton niin seksihommista, niin se hämmennöi niin avioliitossa, että siinä vaiheessa, jos seksi loppuu, niin kirjoitetaan avioeropaperi. Kun seksi on, se on yksi tärkeimmistä hommista, että jos ne asiat ei ole kunnossa, niin ei ole oikein sitten. Kyllä pitää olla seksiä. Ja paljon. Vähintään joka toinen päivä. Joka päivä, mutta aina voi sellaisia välipäiviä olla, milloin voi vähän laittaa tuon. Tietenkin on erilaisia suhteita, mutta me ollaan vaimon kanssa suht samanlaisia, että kyllä seksiä pitää olla. Ei, minä en ymmärrä semmoisia avioliittoja, missä on seksiä. Ilman seksiä ei ole avioliittoa. Ei pelkkä rakkaus pidä sitä pystyssä. Ehkä nyt pelkkä rakkaus pidättää pystyssä sitä, että vitun pyramidia, että pitää sieltä olla seksiäkin hyvänä aika. Mutta on niitä, on oikeasti, kyllä minä tiedän. Niitä on oikeasti, jotka väittää näin, että pelkkä rakkaus, niin pitää pystyssä kaikkea. Anna minun kaikki kestää. Mutta tämä oli tämmönen mielipien video nyt. Voisiko tätä semmoisessa kuuhtua? Ja minä kerron oman mielipiteeni tästä asiasta. Kun minä olen kuullut niin paljon kaikenlaista tarinata ja länkytystä, että just semmoista diipadaappaa, että rakkauden voimalla tässä mennään, mutta seksiä ei ole, niin ja vituut. Se on paska puhetta. Mutta ei mulla tämä enempää, mutta näihin kuvien tulee.